No niin, me ollaan täällä Tosi Preississä katsomassa tällaista tekijänoikeudellinen näyttelyä ja täällä löytyy feissaajia. Ja tästä on nuori mies, terve, mikä sun nimi on? Terve, Kassulainen. Kasper Laine, morjes morjes. Moro. Ja mikä sulla on siinä kädessä? Sulla on joku aloite? Yes, eli kansalaisaloitteen kannatusilmoitus. Ja tässä on ideana tosiaan kerää tekijänoikeuslakiin kannattajia, jotka haluaa sen muutoksen. Siinähän on pari olennaista kohtaa. Ensimmäinen se, että on käsittämättömän rajut ja kovat rangaistukset. Ja toisena on sitten se, mihin ollaan saatu paljon vanhempaakin väkeä mukaan, on se, että miten opettajat ei voi käyttää opetuskäyttöön materiaalia vapaasti. Siis opettajat ei saa käyttää mitä? Opettajat ei saa käyttää esimerkiksi artikkeleita tai YouTube-videoita. Jos se olisikin vaikka oppimisen kannalta kuinka hyödyllistä, niin ne ei saa sitä lain mukaan tehdä. Oho, aika tiukka laki. Joo, ja sen takia tässä ollaan nyt on yli 40 000 nimeä kasassa ja vielä olisi muutamat päivät aikaa saada se 50 maaginen raja rikki ja toivottavasti siihen päästään. Hyvä homma. Sano vielä nimi kameralle ja mistä päin oot? Joo, eli Kassulainen ja helsinkiläinen Porvoosta kotosi. Asia selvä. Yes.